check out the left up on the follow. Follow, follow, follow. Check out the left up on the follow. Follow, follow, follow. Rome, Rome, yeah, that's good. Tervetuloa, että seuraatte kanavaa Leffoja. Tässä on minun toinen pikkuveli, Abdul Latifi. Mun isoveli. Iso brodi. Sehän on mun isoveli. Eli tässä me ollaan kolmista, minä plus kaksi idioottia lähdetään Euroopan halki. Et sä edes on mikä on Eurooppa. Kaikki tiedät tätä aggressiivisen äijän Rinnon Latifi. Mene hermo rehellisesti. No mitä sä oot tähän siellä? Anon koni tuu. Mun ei tarvi kun sanon konille kerran puskin, se tekee susta tuho. Okei, koni. Oh shit, okei. Okei, tää piti olla läppä, mutta ei näköjään oo läppä. Aina tuu. Let me introduce you. Mitä? Rinnor Latifi. Wannabe vapaattelija. Älä huoli, se on pelkkää lihasta. Se on tiiäks lihapää, tiiäks. Kato. Agon Latifi. Sillä mä voitan. Mun toinen pikkuveli, tämä on Aiken. Ja Rinnor ja haide fight! Agon, don't let us down. You got knocked the fuck out, man. You can't. Pue su paita päälle. Okei, eli mennään itse asiaan. Eli tarkoituksena siis olisi päivittää vähän teille tilanne, että miltä tuntuu lähteä Kosovaan. Moni Balkania ja osaa jo, koska me aina mennään autoa Kosovaan. Ja meidän destination on Helsinki, veneellä Tallinna ja sitten Tallinnasta vaan Baltian maat läpi. Meidän destination on Helsinki. Mistä puhut? Meidän destination on Pristina, eli Kosovan pää. Kuuntele, tää ei vähän jännittää, se ei ole kamera edes pitkään aikaa. Mutta me lähdetään kolmista nyt Euroopan halki autolla, niin olisi kiva niin ottaa teidät vähän niin kuin messiä, tiedätkö? Joo, hain koni selitä sen vielä kerran. Kerro vielä sä ja Amin sana, mitä me tehdään. Me mennään Helsingistä Kosovoon autolla. Peace. About 30 tuntia meillä menisi matkaa, niin... Stay tuned. Joo, tervetuloa ja joinatkaa matkaa. Hieno kärry sulla. Tällä kulottaa. Tällä mä ajattelin Rusanselille mennä ensi lauantaina. Turbo XV56677556 4L 8 166 5W 4 8667. Perustuminen. Hybriditurbo, joo. Tää on ryöstö. Tää on isoin kusetus mitä on olemassa. Tää kusetaa enemmän kuin pankkien vakuutuksesta. Kova ääni, tai? Mitäs vaan sillä tein? Tää on likainen lappi. Jatka vaan, ihan sama. Ei tää kamera vai? No. Tällaista tää. Sellaista. Väli tulee turpaa yllättäen. No. Voitapa tästä yksi. Nokko sponsor me. Tervetuloa, tämä minä Sarah. Aloittaa mitään vittu turhia videoita. Okei, tämä menee ulos. Me aletaan saavuttaa Tallinnaa. Ja kattokaa tätä auringonlaskua, niin näitä ollaan. Tuo ei näytä kamerassa niin hyvältä, mutta ei jää. Ei näytäkään. Tuo on erinomainen näköala. Mut me ollaan about 15 minuutin päästä. Päästään pois laivastullon Tallinna. Ja siitä meidän matka alkaa. Ja sit kumpi se tulee, Latvia vai Liettua? Eikä mun mielestä Latvia ja sitten Liettua. Joo, ehkä. Ja meidän plääni on se, että me ajetaan koko yö, koko päivä. Ja sitten jos me ollaan väsyneet, että me aletaan hotelliin. Tai katsotaan sitten sillä, että tarviiks hotelliin. Mene mihinkään nukkumaan. Ihan sairas maisema. Tässä on meidän miehitys. Kohti etelä. Dupotata ton taakse. Joo. Nyt ollaan oikeassa paikkaa. Ai niinpä, siinä on Suomen lippu. Hyvä Suomi! Siellä missä alkoholi, siellä on Suomi. Mutta tässä on meidän kärry. Tällä me dallataan Euroopan halki. Tilaa riittää enemmän kuin tarvii. Ja niin edespäin. Goni tykkää autosta.
Menee dry-hamppaamaan siihen. Joo, eli tässä on meidän ensimmäinen pysähdys. Ajettiin tosiaan Viron läpi nyt. Siinä meni parisataa kilsaa, siinä meni, eli noin tunti, puoli, kaksi tuntia. Oota hetki tämmönen. Ui jumo! Ui jumo! Pidettiin pikku pissatauko tässä heti Latvian pohjoisrajalla ja sitten tässä olisi niinku tämän jälkeen Liettua. Ei kuvattu Virossa oikein mitään, kun täällä on niin pimeätä. Ja tää nyt on alku kolme maata tällaista tylsää moottoritieajoa, että se oikein, niin. Mitä sä virnuilet siinä? Kylmä. Kylmä? Joo. Täällähän on 30 astetta lämmin. Ei mitään, hei nähdään ehkä. Ei vielä. Mitään pitää. Mut tiesittekö te muuten, että Suomella ja Virolla on vaan vuosi ikäero itsenäisyyspäivästä? Tai tarkalleen ottaen, jos Suomi on joulukuussa 1917 niin kuin itsenäistynyt, niin Viro on itsenäistynyt helmikuussa 1918. Eli siinä on low key. Siinä on 2 kuukauden käppi. No tietenkin unohtamatta siitä, että Viro on ollut tuossa Neuvostoliiton alla hetki, mut. Oliko se siinä? Joo, ja sit nyt kun me ollaan Latvias, tässä olisi tietenkin aina kiva saada joka maasta jotain pientä infoa, että jengi joskus oppiikin jotain, mut. Latviassa ihmiset on erittäin yhteistyöhaluisia niin kuin liikenteessä, eli jos oikeasti tarvii ohittaa, niin oikeasti tekee sulle tilaa, ja kaikki on jotenkin niin maalaisjärjellisesti täydellistä, että niin kuin Suomella on niin kuin sillä, että iso oppi tässä, että mä toivoisin, että jokainen suomalainen tulisi tänne ajaa hetken. No joo, se on hieno pointti, Nori, tosi hieno pointti. Ja niin, toivottavasti jengi kiinnostaa kuulla nämä asiat rehellisesti. Katsotaan. Hypätään autolla ja eteenpäin. Pieni update jo. Kyllä se nukkuu hyvin. Vai mitä? Joo, meidän Rinor kakkoskuski, eikö ykköskuski, ottaa hyvää lepiä nyt. Annetaan se vähän vielä nukkua. Kevyt 7 tunnin ajo. Nyt jos kuskin vaihtovuoro, Rinne lähtis ajaa. Ja sit kun mä herään, niin kuvataan lisää. Ja kerrotaan hauska juttu. Ollaan Puolassa. Tuntii tankkaamaan vähän V-poweria. V-poweria koneeseen niin jaksaa. Oo. Tuu tähänkö nyt? Mä näytän sulle, miten nää pestää nää lasit. Wow, onpa oikee työ! Eikö se sairas? Tää on se tärkein osuus. Vitsi, kui vaikee! Okei, okay, mennä hetki. Miten se osaa? No kuivaappa sä toi toinen puoli. Gangsteri jää huppu päässä. Tää on kylmää. Sen kädet tärisee vaan. Ei jää. Meillä on vähän paineita. Joo. Oi, no, ok jälkeen. Kyllä sä nyt tän kerran meet läpi. Apparently we at the Poland! I've never ever been on a live television before. Otetaan tilanne katsaus. Tää me ollaan pohjoispuolella tällä hetkellä Rusasellillä. Kuvaa nyt Rusaselli hetki. Joo, siellä se on. Meidät otettiin hyvin vastaan, koska ensimmäinen asia mitä meille tehtiin, niin poliisit pysäyttiin meidät. Ja mä en tiedä, oliko te poliisit vai no armeijan poliisit. Rajavartijasta varmaan joku tommonen. Pyys passia, autopaperit ja yllätti, että me ollaan varastettu. Kysy moneen kertaan, ootteko varmasti suomalaisia? Joo, kunnes me odottiin, no. Saatana! Sitten okei, okay. Then you can go. Meillä on tavoitteena, että saataisiin jotain kivaa joka maasta, niin me googlettiin Latviasta tai siistejä juttuja, niin Koni löysi aika siistejä juttuja. Kerropas Koni, mitä sieltä tuli? Oottekin tiennyt, että ensimmäinen joulukuusi oli Latviassa keksitty Latviasta 510. Aloitetaan alusta. Oletteko tiennyt, että ensimmäinen joulukuu ollaan keksitty Latviassa 1510? Joulukuu? Mitä vitsi sä haluut tehdä? Joulukuusi. Eli? Jouluku on kuukausi. Vittu ei jää. Mä menen himaan. Ensimmäinen joulukuusi, eli koristettu joulukuusi, on keksitty Liettua. Nyt hei. Noni, yritän nyt edes. Mä tiedän, sulla onko kesäloma, sua ei kiinnosta, mutta tässä sulla joo, joo, nyt jää. Oletteko sä tiennyt, että ensimmäinen joulukuusi ollaan keksitty Latviassa 1510? Juuu, onneksi olkoon Esakin ykkösellä paus läpi. Mut joo, siinä nippelitietoa teille. Nyt te voitte mennä kotiin. Täällä on lisää, hei. Täällä on lisää. Elä he. No siellä on lisää, vaan voi hemmetti. Mikä te? Latviassa on Euroopan levein. Tän mukaan Euroopan levein vesiputous. Nyt jengi on astetta viisaampia, bro. No niin mitä muuta sitten siellä oli? Sitten Latvia on yksi vanhimmista Euroopan... Hyvä! Mielistä. Just näin! Tiesittekö te vähän nippelitietoa? Tiesittekö te, että
puolessa on nurtsia. Täällä on paljon nurmikkoa. Täällä on paljon rekkoja. Joo. Silleen noin turhiin nori jutut on reellisesti. Puolassa on kyllä paljon rekkoja. Me mennäänkö hakemaan vähän untapalloa? Me otetaan tästä vähän untapalloa ja vieritellään palloa samalla. Mä sanoin Rinelle tossa aikaisemmin, että koita saada untapalloa. Että sit kun tulee sun vuoro ajaa, niin jostain syystä nämä molemmat mammut kuolee nauruun. Jostain syystä sä keksit omiin sanontoja. Se on oma sanonta keksitty. Heitä mun vesipullo. Anna mä heitä sen. Nosta. Unta pallo. Miten näyttää tässä autossa semmosen perheisän, joka vihaisi elämää? Toyota-mies on Toyota-mies. No niin. Tiesittekö te, että Liettuassa on Euroopan vanhin puu. Stelmuse Oak. Euroopan vanhin puu. Ja näyttää tässä kuvassa aika vanhalta. Toinen juttu, mikä täällä oli, myös liettua on yksi maailman vanhimpia kieliä Euroopassa. No nyt kun eletään Eurooppaa jalkapallopainotteista maata, niin täällä yleisin ja suosituin sporttilaji on koripallo. Joten kaikki sudet, nuoret lupaukset, ei tänne pitkä matka ole, niin tulkaahan tekee jotain tänne, pelaa koripalloa. Vai mitä? Siis mä oon pahoillani. Joo, se oli just näin. Samaa mieltä varmaan kaikki. Saavuttiin yhteen ostoskeskukseen ja kato. Joku on vähän saanut unta palloon. Huurta samaan aikaan. Okay. Ei vittu. Tää huomentaa. Saatko unta pallo? No nyt on pallossa vähän unta, niin herätään kun ollaan perillä. Ylös! Ulos! Kaksi susilautasta tuhottu. 30 chicken stripsiä tuhottu kokonaan. Wow. Tilanne katsaus. Mikä meidän sijainti tällä hetkellä on? Puola. Joo. Varsova. Me ollaan Puolan pääkaupungissa Varsavassa. Tiesittekö te, että Varsava kakkosmaailmansodassa tuhottiin täysin ja se jouduttiin uudelleen rakentaa? Aika hyvin se on rakentamassa. No niin, nyt olette taas vähän viisaampi Puolan suhteen. Me ollaan itse asiassa täydellinen esimerkki siihen, mitä lähtee matkustamaan, koska tietysti on olemassa sellaisia matkustajia, jotka tekee kaiken ennakkovalmiiksi ja tekee kaiken jotenkin ekstra. Me taas ollaan niin semmosia go with the flow. Go with the flow. Yeah. Ei se kyllä aina flowaa hyvin, mutta kyllä me vaan aina mennään. Sanotaanko näin, että jos me tähän pystytään, tai ehkä tämä ei pitäisi sanoa, kun me päästään perille, mutta jos me tähän pystytään, niin kaikki tähän pystyy. Vai mitä Akon? Akon on siis mua 11 vuotta nuorempi, Rine 10 vuotta nuorempi ja se on just kasvanut Rine yli. Eli periaatteessa Akon sanoo Rine pikkuveljeksi. Pussi joo. Hyi saatana. Mut joo, me lähdetään pyöriin nyt kauppoihin ja yritetään kuluttaa vähän tätä safkaa, mitä just safkattiin. Hyi saatana, tossa on paljon itikoita. Mitä nyt on mennyt tekemään? Joo. Ei taatana. Oho, siinä on muutama itikka, joo. No yhteiskunnallinen palvelu tehdään, että nämä kaikki hyttyset tää tapetaan. Mutta tosiaan tässä on se ostoskeskus, missä me hengataan hetki ja kulutetaan tää vatsa tästä näin. Nyt me mennään Kakadu-kauppaan. Täällä löytyy Norin ja Gonin sukulaisia. Tää valopääminen kysyi puolalaisilta, että onks tää normaali vettä. Kivenäisvettä vai normaali vettä? Kuules kaveri, lähtökohtaisesti. Turpan kiinni lähtökohtaisesti. Tälleen pidetään, kun on tämmönen hankala lapsi, kun hankala lapsi kyseessä, niin pitää pitää vanteesti. Alkoon itseasiassa hakee kori tuolta. Hei, nyt oot hiljaa. Täältä näyttää sitten puolalainen. Puolainen market. Remax vai mikä? Mikä tän kaupan nimi on? Aivan vitun sää samati. Tässä huomenta alkaa pikkuhiljaa unen puutetta olemaan levottomuutta. Ja sulta. Vittu menekin se tiputtaa tää. Moi, elikkä tilannepäivitys. Me ollaan nyt Puolassa menossa Tšekkiin. Ootteko sä tiennyt, että Tšekki on seitsemänneksi vaan, ei vaarallisin vaan, turvallisin maa? Ja nyt kun me mennään Tšekkiin, sit tulee olla top 7 vaarallisin maa, koska me ollaan niin vaarallisia. Eiks niin oli? Joo, me ollaan tosi vaarallisia. Baby.
No Slovakia on hyvä maa monestakin eri syystä, mutta yksi mistä suomalaiset fiilaa tietenkin, että Bratislavassa 2 kertaa Suomi on ottanut kultaa. Joo. Jääkiekossa. Slovakia on hyvä maa, koska täällä käy käteen. No onko sulla vielä mitään asiaa? No eipä oikeestaan. Tilanne tsekki. Mä yritän nyt vähän nukkua, saada unta palloa ja sitten Rinen vuoro tulee tänne nukkua ja päästään turvallisesti kotiin. Me ennustetaan, että oltais tuolla Pristinassa Kosovassa noin 6:00 aamulla, jos rajoilla ei ole mitään erikoisempaa ruuhkaa. Niin mitä me unohdettiin sanoa koko reissun aikana, niin Pristinaan tuolta Tallinnastahan kilometrejä on noin 2400-500 kilometriä. Et sellainen reissu. Joo. Ei mikään ihan tavallinen Lapin reissu oo tää. Joo. Niille riittää pari käsimerkki, vahva DZ-mentaliteetti. Tunnen korreloit, leijoni, rotti sekä toorakoit. Jos yeah. jatkuu, sotilaat alkaa muu vaan niinku Ishakilla tuloit. Tervetuloa Kosovoon. Tällä se ihan joka päivä törmää missä, ellei saa Vantaalla. Norjan sukulaiset, tämmönen muksu pitää huolta niistä. Jes, elikkä vähän väsyneet ollaan ja ollaan päästy perille niin sanotusti. Se tultiin just Kosovaan sisään. Me ei mennyt yhteensä tossa about 30 tuntia 40 minuuttia koko matkassa. Me päätettiin, että me ei nukuta hotellissa, kun me nukuttiin Rinnekään vähän ristiin, mutta nyt alkaa... Tälleen. Joo. Nyt alkaa olla semmonen turnausväsymys, että me mennään suoraan meidän kämpille ja nukutaan varmaan koko seuraava päivä. Ja sit ylihuomioon, että me näkee kaikki sukulaiset. Tää on legenda, tää pitää aina kuvata, kun tulee kasvua. Pari katukoiraa sieltä on täällä. Siellä Big Albania. Joo, joo, joo. Niin, no mutta hei. Nyt on niin väsynyt jengi, että tsekataan myöhemmin. No kyllä. Katsotaan tähän jotain muita videoita täällä Kosovosta. Saatte nähdä vähän, mikä meininki täällä on.